Niin tosiaan tästä päästä pikkuhiljaa auringon makuun ja olen tässä Ähtärin lasten kentällä vetämässä futissa joka vartin päästä, että vähän alkaa niinku kutinaa oikein tuolla mahan pohjassa, että onhan meillä tässä tosiaan häviäjäjoukkueen kapteeni mukana, niin annas pari sanaa niinku mitä häviäjäjoukkue tekee tänään. Joo, otan tästä Kikkalan Juhon puolesta nyt tämän puhepallin, koska hän on synttäri kemuilla. Joo, tosiaan hävi ollaan 1-0. Yksi laji pelattu. Se ei vielä merkkaa mitään. Se ei merkkaa vielä mitään. Joo. Tää on meidän vahva laji, tää on meidän joukkue. Mä oon aika vihoisen niinku piirittävänä, mutta niinku mietitään, että futis huomenna noin, mutta se on ihan satanoa lätkä meikä kumminkin. Että se on niinku 2-1 meikä tällä hetkellä. Mielellään lisätään semmoisen. Voi lisätä tähän vielä, niin Joo, antaa sieltä lisätä. ihan miten vaan. No ajattelin silleen vaan sanoa, että meillä on tarkoituksena kumminkin joka laji voittaa, ettei täällä mitään heikko laji meillä on hyvä tiivi joka laji, mutta mun tässä luistimet käydä ostaa, että mä tuo kendo on hirveästi innostunut tässä viime vuosina, että se yleisesti pitäisi saada vittua Suomesta. Niin. Kendo. Eikö siis futissa pitää saada pois? Niin justiin, että se on aika marginaalilaji. Ei muuta kuin poikki vaan. Mutta kumminkin niin voittajatiivi on tässä näin. Tämä ja sitten meidän tiivi tuolla näin, mikä just kapteeni äsken. Eikö hei. Siinä on 2 kovaa tiiviä, että kannattaa pitää ne mielessä, että peace. Haluan tähän kumminkin lisätä se, että itse kapteenihan ei paikalle päässyt, kun mikä oli synttäripippa. Niin en nyt sanois, mutta kapteeni jättää joukkueensa jonkun kusisen suolenpätkän takia, niin todella kertoo, että millainen joukkue siellä on vastassa. No niin, missä se pallo? Niin